Niin. Oho. Taas menee siihen jonkun artifaksi. Kato tätä. Mitä noia? Kato, se ampuu tällasii. Sulki haulikko nyt. Joo, tää on ihan helkutin tehokas. Se vaan, mitäköhän täällä on? Tänne ei pitänyt mennä, mutta katsotaan kuitenkin. Me ollaan oltu tänne. Eiku joo, tänne nyt tarvii. Tarvii mennä takaisin armoriin. Onks tää vielä sitä meidän optionali? On se tossa jossain. Musiikki ainakin vaikuttaa siitä, että kohta tulee feissiin jotain. Dyn, dyn. Suoraan ollaan. Mitäs tonne nyt ois tarkoitus päästä? Mä laitan tähän shotguniin niin vähän elektriä. Mä laitan shotguniin tuon flamehon. Mä laitan sähköä. Mulla on siinä pistollissa liekki. Nää on ihan ylivoimaisia aseja tässä vaiheessa jo peliin. Taas joku helkutin hissi. Jos täällä? Ei sinne pääse. No. Joho, tänään täällä on. Rape time! Tän tän. Ton. Rap! Mä se meni vaan ovikin. Joku epäilee jo kaikki ääniä. Mikähän on contact beam? Löysin sellaisen blueprintin, vai löysitkö sä? Ah, blueprint. No silloin se tulee mullekin. Niin joku contact beam. Siin meni joku etekkä. Odottaa, että ne tulee tarpeeksi lähelle. Sit vaan feissi. Sitten kun panoksiakin on 210, niin joo. Ja lisääkin mä saan, jos mä vaan tota vähän droppaan asioita.
Onks täällä taas tällainen palapeli? Joo. Tone palapeli. Ah. Tää on vähän sekasempi. Yeah. System unlocked. Electrical engineering interface. Luuttia. Aha. Paskaa. Ton. Mitä täällä? Mikäs kattelin, tässä joku kaappi. Se olikin sit siinä. Musiikka on taas tom tom. Mikä helvetti toi oli? Oho, isompi kaveri. No liian helppoa näköjään. Ainakin näitten kanssa. Toinen laittaa sähköhauleja ja toinen laittaa tulihauleja, niin se on niin. Siinä melkein. Höp. Mikä kun mä oon jumis sun takana? Ah, sori. Mikä toi on? Sieltä vaan tippu tollain. Aha. Sehän on kauniisti siinä. Plus 2 damagea. Siinä on maassa vaikka kuinka paljon lisää, aina jo ammoja. Without the munitions key. What's your name, son? Kaufman, sir? Private Tim Kaufman, sir. Do you like potatoes, man? No, me ei päästä tonne. Yes, sir. I guess so, sir. Ne meidän pitää mennäkö sen? Mä en tonne. Taas joku saamari hissi. Niitten tota mallista. Modellista kyllä. Se ei oo mikään markkinamodeli, kato. Jep. The key is here somewhere. What's so important at the train depot? Munitions. What happens if Clark finds them first? Then nobody gets bored. Up there! Up there! He's on the catwalk! Tää noitten pikkusta hoitaa, no. Takas. Kytin. Eiku siellä on tavaraa. Scavenger bot is waiting at bench. Aina, mulla on vielä yksi scavengeri. Armor key. Here's some good news.
I found a munitions supply key. Great. Don't get killed before you can use it. Thanks, Carver. Tässä on jonkun Scavenger Botti. Tää on mun... Näytät sen nyt vasta. Joo. Huomasin, että mulla on yksi silloin. Vittu ku... Ihan saamari hidas rate fire. Rate of fire. Plasmakore. Joo. Vanhaa tavaraa. General's order has been filled, Sergeant Weber, sir. Can you sign for it? Yeah, takas. Just get it loaded onto the train. You'll find out. Mitäs hissiä? Helvetti, mikä mä sanon tänne, että hissiä kanssa. Tämä videon nimeksi tulee hissifetissi. Jep. Hissimusa vaan puuttuu. Tuntuu vähän rohinaa kyllä kuuluu. Ui! Se niinku vaan hyppäs syliin sieltä. Nähti varmaan aika hienolta sun ruudulla. Nyt tiiä aika tollaan perus. Aika tulee perus. Perus. Ui helvetti. Se on. Joo! Se on vähän nopeampi jätkä taas. Helvetti, tulee sellainen, että se tunne, kun tollainen tulee päälle ja sä teet jotain muuta kuin ammut. Niin se hitto, meidän pitäisi mennä tänne. Niin. Niin kun me oltais oltu täällä aikaisemmin. Me ollaan oltu. Takanas! Takanas! Joka suunnas. Tällä paketteja sit meneekin aika paljon kun... Sitten kun niitä tarvii, mutta... Niitä on vähän väliä liikaa. Arvoinko taas? Bensi. Ei hissi. Tää ai... Hei, nyt on erilainen modeli. Vähän sen on joo. Tänne. Ah. Mitä? No se ei kauaa kestää. Ihan bossina vaan haulikot kädessä läpi. Taas hissi. Kettomakin on sanon näitä kanssa.
täällä peli varmaan lataa sitä aluetta aina nää sisseis. Niin varmaan. Kai tässä mun mielestä on loading screen. Mutta aika hyvin niin kuin silleen toteutettu, jos tässä on. Tää on niin kuin se loading screen kohta, niin... No kun ei tässä mun mielestä oo ollut loading screen. Ei tässä kyllä olekaan. Ainoa nyt ne cutscenit, mutta nyt ei voi sanoa loading screen. Siksi nää on joskus varmaan kestää. Hei. Nää on matala. Takana. Joku nyt näyttää ihan joltain pikkulapsilta. Ootas. Ei avata tota ennen kuin vähän droppailtu tavaraa. No eiköhän se nyt luulis mahtavaa. Minkä sä löysit? Stasis supportia en saanu. Mä sain jonku... Eikit pät. Mitähän noi on? Stasis supportti. Mitähän toi on? Plasmakoori. Siitähän saa taas vaikka mitä kivaa. Nyt mennään taas takas. Ja tänne hissi. Loading screen! Mulla ei enää paljon väliä käytä mä mediumin vai smallin, jos mulla on vähän enää niinku tyhjä toi. Se meni lukkoon, täällä tulee jotain vihuja. Vihuja. Mikä tää tehtävä on ensin? Nyt tää on normi, me mentiin se optional nyt. No niin. Nyt mennään normiin. Taas se sama matka takaisin. Tänne ovel. Tai sit me mennään sen naisen luo takaisin, sen tummun. Ah. Niin on sen propekanin kanssa. Jep. Joo, nää ruumiit tässä kesken rupes muuten. Sitten kun oli kaksi olomuotoa. Ensimmäinen on se ruumis, missä se elää, ja sitten se seuraava on se monikätisyys vai. Ja joskus siinä on se vielä se pikku ötökkä, mikä on pään näköinen ja vielä ottaa sen hallintaan. Se on kolme vaihe pahimmillaan. Mutta mulla on toi inventori täynnä kaikki. Mikä toi on? Tossa oli niin pikku tyyppi. Ei ne oli, mä huomasin ja... Se on hyvä, vaikka toi ei niinku räjähäkkä sen vieressä
Mitä toi tekee tässä? Toi lenteli tuolla ilmassa vaikka kuinka. Mä en tiedä, toi. Mä haluaisin tietää mikä toi humina on, mutta... Mitä? Brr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 r
Eikö se oli tänne? Pitäisikö tyhjentää vähän inventoria noista? Pois. Who's that? Don't worry about it. Hi, Captain. Jaa! Siinäkö se meidän elukka rupee heräilemään? Vai hei. Mitä siellä on? Toinen puoli ja. Okei, mä vein. Hoitaa sen puolen. Gotta be kidding me. I'll save it. I'll go inside. I just need you to lower me down. Yeah, whatever. Get in the cage. Ai jaa. Mennään häkkiin. Enter the body cavity. Me ei pystytä liikkua. Ei ne. So Santos, how will this work exactly? Use the gun sensor attachment to locate a nerve cluster. It should ping when you're close. And then what? Shoot a probe into it, I suppose. My telemetry should light up and we'll have the location of the machine. Finally, something simple, right? Right. Ollaan niinku tollasen elukan sisässä. Niin, nyt meidän pitää vaan etsiä. All right. I guess I just aim the probe and follow the ping. Doesn't sound too hard. Piippaa. God, Santos is moving! Don't worry, it's quite dead. Okay. Joo, mennään vaan, ei noille tapahdu varmaan mitään. Muuta kuin mun takana on jotain. Mitä nää on? Jotain semmosia, mitkä käy hyvin helposti kiinni. Nää on niitä ihme pikku elukoita, mut... Niitä... Eri tekstuurille. Mutta heti kun saatan olla päällä. Tosti. Mulla ei helaa yhtään lisää. Mä kuulin.
Jep, melkein mäkin. Nyt juosta, tähän sä juoksuit. Oho, väärä. Aim propagandia. Kuuntele. Don't worry, it's quite dead. You sure about that? Tuosta vaan eteen. Mitähän sä sinne pääsit? Tuosta. Ei ne hyökkäs muuhun. Haulikko on paljon parempi huomisesi. Are you all right? This thing's got one hell of a defense mechanism. Well, did it work? No. The signal is just a trickle. I can't get a fix on any specific location. All right. Uh-oh, kato mitä täällä on. Nerve cluster. Yes, good idea. That should boost the signal. Kato näitä. Onks se valmis? Meidän piti tähdätä ja kuunnella jotain. Hyvä. Mitä meidän pitää tehdä? Jotain se sanoi aim and listen, mut se oli sellainen, että se vaan välähti ruututa, niin ei se mitään lukee. Nothing. Need to find a stronger signal ping. Koko ajan piippaa kovempaa. Alright. Come on. Come and get me. Mennään tähän aukinaan saa taas. Is everything okay? Yeah. Look. I wanna get out of here. How's the signal? Definitely stronger, but... One more? One more. Joo, nyt mulla trippaa ihan sairaasti. Mitä tossa ruudulla? Tuliko sulle ruudulle jotain? Ei. Isaac, it works! It works! I got the fix on the machine's location! Santos, not now! Kypentii. Tulee miljoona päälle. Mulla käy se mjölnirini. Ei, taas alusta. No nyt mä tiedän. All right. Guess I just aim the probe and follow the ping. Niin, eli pitää kuunnella ja löytää aktiivinen. Ei. Se oli se. Don't worry, it's quite dead. Älä huoli, se on aika kuollut.
liiku koko ajan. Takana. Hitto kun ei edes... Mä ammuin varmaan 5 kertaa tot yhtä. Isaac, are you alright? This thing's got one hell of a defense mechanism. Sä lähit lentoon, kun mä koskin sua. Mä katsoin, et mihin mä lähin. Don't worry, it's quite dead. You sure about that? Miten nyt saa ampua ihan sairaista eteen? Varo sun, sulle tulee sen. Muuten tää haulikko olisi hyvä, mutta se on tosi pieni toi fire rate. Tää on hemmetin hyvä tää myötä, et miks ne ei pääse ne... Tois niinku pilkkoa noin. Isaac, are you alright? This thing's got one hell of a defense mechanism. Well, did it work? No, the signal is just a trickle. I can't get a fix on any specific location. All right. We're gonna find another nerve. Mikä se seuraava oli? Yes, good idea. That should boost the signal. Käviks sen läpi? No täällä ihan kaikki alkaa. Löysin se. Again. All right. Come on. Come and get me. Is everything okay? Yeah. Look. I want to get out of here. How's the signal? Definitely stronger, but one more. One more. Ei taas tää mun ruutuu tuli näin. Meni se aika keltaiseksi, sit siihen tuli joku kuvio. Isaac, it worked! It worked! I got the fix on the machine's location! Santos, not now! Auta mua nopea, auta mua nopea, oi. Mä siis toi ei niinku ammu. Saat rämpyttää niin sairaan kauan, niin se ei... Mäkin rämpytin, tossa tuli toi, että rämpytä eetä, niin saat ton pois päältä, niin... Mäkin rämpytin eetä vaikka kui... Kui kovana, niin... Don't
sitten kun ei tää haulikko tee yhtään mitään näin. Sit täytyy varmaan päähän ampua tai jotain. Varo takana. Joo, ammu päähän niin. Toi mun valomiekka tuolla maassa. Mistä on aika hienosti kyllä palossa. Isaac, are you all right? This thing's got one hell of a defense mechanism. Well, did it work? No. The signal is just a trickle. I can't get a fix on any specific location. All right. I'm gonna find another nerve cluster. Yes, good idea. That should boost the signal. Toi sin. Joo, sit piti se seuraava löytää. Mä tiiän missä se on. Come and get me. Is everything okay? Ready? Yeah. Look, I wanna get out of here. How's the signal? Definitely stronger. Mut onks se tää? One more. Tää ei piippaa samalla tavalla. Ei vielä. Mut nyt. Nyt vaan liikutaan ja ammutaan niin pää. Tää nyt on parikin. Muista antaa itsellesi meripäkkejä, jos pystyt. Joo. Okay. That better be the last one. Santos, please tell me you got what you needed. Yes, thank you. It will take me a moment to sift through the data. Fine. I'm gonna head back to the cage. Ready when you are, Norton! Norton! Ne just, that's it. Santos, you're gonna fix on the machine? Yes. There are thousands of signals, all concentrated far below the planet's surface. That has to be it. Miks tää on enää hitaasti? There's an entrance further up the mountain beneath a second dig site. Further up the mountain? They're sheer cliffs. Well, I saw some climbing gear stored below. Santos and I will start setting up the base. Sä oot niinku ready siinä, mut mä vaan pidän niinku... No, like a boss. Yep. Sä pidät asetta siin silleen niinku... Kohta siellä tulee jotain. Yeah. I love you. Okay. You know that, right? What? Yeah. Yeah, of course. Isaac, you set the cliff. Got it. Kohta sieltä hyökkää jotain. Jep. Ihan varmaan kun me osataan tohon, niin sieltä tulee jotain. Ihan varmaan. Norton, open the cage. No. Mitä? What? If you want to die here, now's your chance. I'm taking control of this mission again. Hey, where are you going? Mitä toi ihan mulla kerran? Norton!